Iskä, hei, milloin me ollaan oikein perillä? En sä oikein kysele, tämähän on ihan tuttu reitti. Joo, mä tiedän siitä, mutta 3 kertaa viikossa tätä samaa tietä pitkin tallille, mutta tämä tuntuu jotenkin erilaiselta tällä kertaa. Tämä on mun eka kerta ratsastusleirillä ja tästä tulee ihan paras, koska saa mennä tutulle tallille. Peppina muuten, onko sulla kaikki kunnossa siellä takana? Sä oot niin hiljainen. Kaikki on vallan mainiosti, täällä on vaan ihan superkuuma, vaikka tää onkin avoauto. Mullakin on ihan superkuuma, eli mä tiedän sun tuskas. Kenet sä milloin muuten haluut sun hoitohevoseksi? Felix tottakai, onhan se mun hoitohevonen ihan muutenkin. Arvasin, mut kyllä mä uskon, että saat sen, koska sä oot muutenkin sen hoitaja, sä ratsastat sille ihan superhyvin. No entäs sä, ketä sä toivot? Varmaan Rölliä. Kiit iskeen super paljon kyydistä, mut mun peppinan pitää jäädä tänne tallille, niin voiks sä käydä viemäs meidän kamat tonne leirikämppään? Juu, kaipa se onnistuu. Kiitti tosi paljon. No niin, mennäänkö me? Tuolla on jo porukkaa. Joo, mennään. Ei tässä nyt niin kova kiire oo. Joku leiriläinen tuo näköjään mukanaan oman hevosen. Äiti, tuo pompulan varusteet tonne talliin. Juu, totta kai tuon. Oletteko tekin tulossa ratsastusleirille? Joo, ollaan tulossa. No niin, Elina, sä voit alkaa heti tutustumaan uusiin kavereihin. Mä osaan hoitaa mun kaveriaset itse. Mene nyt vaan hakemaan niitä pompulan kamoja. No, et ole ennenkään osannut, mutta mäpäs tästä lähden nyt hakemaan niitä kamoja. Mitä toi oli tarkoittavinaan? Ei yhtään mitään. Äiti on välillä aika ärsyttävä. Tai aika useinkin. Moikka! Sä oot varmaan Elina. Juu, oon mä. Mä näytän Elinalle, mihin hän voi viedä hevosensa, niin te voitte Milla ja Peppina mennä jo tonne muiden leiriläisten joukkoon. Okei, me mennään. Moi kaikki, ja tervetuloa tänne Rambon tallille. Mun nimi on Anni, ja mä oon teidän leiriemäntä ja ratsastuksen opettaja, ja mä oon myös tän tallin omistaja. Mä näen täällä paljon tuttuja kasvoja, mutta myös sellaisia, joita mä en ole ennen nähnyt, joten ihan ekaksi voitais mennä vaikka nimikierros. Eli kerrotte tietysti teidän nimen ja sitten vaikka, minkä hevosen te haluaisitte teidän leirihevoseksi. Joo, eli mun nimi on Mia ja mä oon Anni sisko ja mä oon teidän leiriavustaja. Ja mulla ei ole siis leirihevosta. Moi, mä oon Minna ja mä oon teidän toinen leiriavustaja. Juu, eli mä oon Peppina ja mä käyn tunneilla täällä ratsastuskoulu Rambossa ja mä toivon leirihevoseksi Rölliä. Moi, mä oon Milla ja mä käyn myös täällä tallilla tunneilla ja mä toivon leirihevoseksi Felixiä, koska Felix on myös mun hoitohevonen. Moi vaan kaikki, mä oon Elina ja mä en tarvi hoitohevosta, koska mulla on oma hevonen täällä mukana, niin luonnollisesti en tarvi sitten hoitohevosta. Moi, mä oon Roosa ja mä toivon hoitohevoseksi Sheraa. Moi, mä oon Erika ja mä toivon mun hoitohevoseksi Junioria. Moi vaan, mun nimi on Jemina ja mä toivon mun hoitohevoseksi Donnaa. Moi, mä oon Siiri, mä toivon mun hoitohevoseksi Nikitaa tai sitten Rokia. Moikka, mä oon Vilma ja mä oon Annin tytär. Olin omistajan tytär. Miksi se haluaa tulla ratsastusleirille, kun se on muutenkin joka päivä täällä tallilla? No, ehkä se haluaa olla sen kavereitten kanssa tai jotain. No ihan sama, ei mua silti kiinnosta. Okei, voitais nyt mennä tuonne leirikämpälle. Ja mä jaan siellä sitten teidän leirihevoset. Ja sitten on ruokailu. Ja ruokailun jälkeen on eka ratsastustunti, joka on koulutunti. Ja sen te menette teidän leirihevosilla. Eikö sinne leirikämpälle ole pitkä matka? Ei se mun mielestä hirveän kaukana ole. Siinä on joku 500 metriä. 500 metriä? En mä semmoista matkaa jaksa kävellä. 500 metriä on ihan pikkumatka. Kyllähän sen pystyt kävelemään. No, kai se on sitten pakko.
Vaikuttiko se Elina sunkin mielessä vähän oudolta? No, en mä tiedä oudosta, mutta ainakin se vaikutti tosi ylimieliseltä. Millainen kohan hevonen sillä on? Varmaan joku hieno kisahevonen, mutta meidän pitäisi varmaan lähteä sinne leirikämpölle, kun muutkin meni jo. Joo, mennään. Te voitte nyt valita itsellenne huoneet, ja sitten sen jälkeen, kun ollaan kaikki astuttu taloksi, niin sitten me jaan teille ne teidän leirihevoset. Eli voitaisiin vaikka sopia, että tullaan puolen tunnin päästä tähän alakertaan. Tämä leirikämppä on ihan super iso. Tämä onkin ihan super iso. Anni vuokraa tämän joka vuosi ihan vaan leiriä varten. Okei, mutta mihin huoneeseen mennään? Jos mentäisiin vaikka tohon isoon huoneeseen. Hei Vilma, haluaisitkin tulla tänne meidän huoneeseen? Joo, voisin mä tulla. Tässä yläkerran alas on kyllä pari sänkyä, mutta mä haluan oman huoneen. No, käydään katsomaan, mitä tuolla huoneessa on. Ja mihin se Elina oikein jäi? Elina jäi juttelemaan joidenkin toisten leiriläisten kanssa. Kertookohan Elina niillekin sen saman tarinan, kuinka hieno hänen hevosensa oikein on? Epäilemättä. Tiesittekö muuten, että mun hevonen on kisannut 1,20 m luokkia? No, sä oot vaan varmaan 10 kertaa sanonut sen meille. Mun iskä osti sen hevosen mulle synttärilahjaksi ja se maksoi kuulemma tosi paljon. Okei, mulla ei ollut ikinä omaa hevosta, mutta en mä tiedä haluaisiks mä ollenkaan edes omaa hevosta, koska nyt mä saan ratsastaa niin monipuolisesti erilaisilla hevosilla. Kuinka korkeata sä oot sitten hypännyt sun hevosen kanssa? Jotain 60, mut pompulla on ollut mulla niin vähän aikaa, että ei me ole vielä kerätty meneä niin korkealle. Ai, sä sanoit, että sä oot saanut sen 3 vuotta sitten sun synttäripäivälahjaksi. Mihinköhän Peppiina ja Milla meni? Näytti menevän yläkertaan. Okei, no, mä menen niitten perässä sinne. Juu, et sellaista. Mennäänkö ylös? Siellä on varmaan lisää näitä huoneita, kun täällä alhaalla ei näytä olevan. Ai, terve taas, Elina. Voinko mä tulla nukkua teidän huoneeseen? Eikö sä meikkää Siiri ja Jeminan kaa? En mä halua mennä niitten kaa. Ne kyselee liikaa. No, toi toinen sänky on pari sänkinä ja Peppinä voidaan nukkua siinä, niin sä saat sitten yksin tuossa yhden henkilön sängyssä nukkua. Loistavaa! Onko se ihan tosissas? Ei me voida sitä yksinkään jättää. Mitä te oikein kuiskitte siellä? Sitä vaan, että on ihan superkiva, että me saadaan tänne huoneeseen vielä joku 3. henkilö. No niin, eli mä oon nyt miettinyt teille mahdollisimman hyvät leirihevoset. Ja mä en pistänyt teille kaikille teidän toiveheppoja. Mutta musta tuntuu silti, että te tuutte toimeen näiden teidän leiriheppojen kanssa, koska mä yritin laittaa teille mahdollisimman sopivat ja erilaiset hevoset, millä te yleensä ratsastatte. Eli Roosa, sä saat Rokin, ja Roki sen takia, koska sä oot mennyt niin paljon Sheralla, ja et ole oikeastaan ikinä mennyt Rokilla. Okei, no kiva saada välillä sitten vähän vaihtelua. Mut kai mä saan mennä Sheralla silti joku kerta tällä leirillä. Joo, totta kai saat. Erika saa leirihevoseksi juniorin, niin kuin hän toivokin. Ui jes, ihanaa. Ja Vilma, sä et saa Cashia sun leirihevoseksi, vaan sä saat Mandyn. Mä en olekaan pitkän aikaa ratsastanut Mandyllä. Siiri, sä saat hoitohevoseksi Nikitan. Ja Jemina, sä saat hoitohevoseksi Felixin. Oi, Felix on varmaan ihan yhtä kiva kuin Donna, koska mä en oo kuullut Felixistä mitään muuta kuin hyvää. Mitä? Miksi mä en saa Felixiä? Felix on ihan mun lemppariheppa, mut kenet mä sitten oikein saan? Milla, sä saat leirihevoseksi tai hoitohevoseksi, miten nyt ikinä haluakaan sanoa, niin sä saat Starin, koska mä tiedän, että sä ois halunnut Felixin, mut sä menet Felixillä niin paljon, niin nyt vähän jotain vaihtelua. Peppiina saa hoitohevoseksi sitten Röllin, ja Elinalla olikin oma hevonen, niin hän ei saa hoitohevosta tai leirihevosta, mikä onkaan.
No niin, nyt on leirihepat kaikille jaettu ja seuraavaksi on ruokailu ja ruokailun jälkeen on koulutunti. Ja koulutunnit mennään kahdessa eri ryhmässä. Ekaan ryhmään kuuluu Vilma, Eerika, Jemina ja Elina. Ja toiseen ryhmään Milla, Peppiina, Roosa ja Siiri. Ja eka ryhmä ratsastaa tietysti ensin. Mutta nyt mennään syömään. Vitsit mua ärsyttää. Mä olisin niin halunnut Felixin mun leirihevoseksi. Ootko sä, Jemina, ikinä ratsastanut Felixillä? En oo ratsastanut, mut ootan innolla, että pääsen kokeilemaan sitä. Mä voin antaa sun sit vaikka joskus jotain vinkkejä, koska mä oon ratsastanut Felixiä niin paljon, niin mä tiedän kaikki sen jutut. Miten niin kaikki jutut? No siis tiedäthän sä, kun se osaa olla aika usein villi. Ai jaa, mä en oo ikinä kuullut, että niinku se olisi jotenkin villi tai joku tällainen. Miten sä, Milla, selität? Felix ei ikinä pukittele tai on muutenkaan villi. No mä nyt vaan sanoin, ei se niin vakava asia oo. Sähän meet tolle ekalle tunnille ja mä meen vasta tokalle, niin mä voin tulla sitten auttamaan sua, Jemina, laittamaan Felixiä kuntoon, kun se aina välillä yrittää näykkiä karsinassa. Miten sä, Milla, oikein sekoilet? Ei Felix oo ikinä tollanen. No mä vaan... No... Mitä sille tuli? Sori, Milla on vaan tosi herkkä ja se olisi niin kovasti halunnut Felixin sen hoitohevoseksi. No mut, eikö se mun vika oo, että Anni antoi Felixin mulle? Eikö se ole niin vakava asia? Ei ookaan, mut niinku sanoin, Milla on vaan vähän herkempi. Ja se oli Millalle tosi iso asia, että sais olla koko viikon Felixin kaa. Mut mun pitäis nyt varmaan mennä katsomaan, että mihin se oikein meni. Milla, hei, vaikka et sä saanut Felixiä sun hoitohevoseksi, niin ei se tarkoita, että sais mennä sillä kertaakaan. Mä tiiän, mut mä niin kovasti toivoin sitä. No mut ei se Roosakaan saanut Sheraa, vaikka se toivo sitä. No, mun pitää vaan sitten elää sen asian kanssa. No niin, nyt noi ykköstuntilaiset vois lähteä pikkuhiljaa tallialueelle. 45 minuutin päästä alkaa eka tunti, eli 5:30. Ja... Noi kakkostuntilaiset saa jäädä vielä noin tunniksi tänne taloon, mutta te voitte myös tulla tonne tallialueelle, jos haluatte. Missäs muuten Peppiina ja Milla ovat? Ne meni varmaan jonnekin vessaan. Okei, no jos me tästä lähdetään nyt ykköstuntilaisten kanssa tonne tallialueelle, niin kävisikö joku sanomassa sitten Peppiinalle ja Millalle, että lähtevät viimeistään tunnin päästä kanssa sitten tallille? Mä voin käydä sanomassa niille. Viimeistään tunnin päästä pitäisi sitten lähteä tallille. Meillä alkaa tunti 6:30. Joo, me aletaan tästä pikkuhiljaa lähteä tallille. Ja anteeksi vielä siitä, mitä mä sanoin sulle. Felix on oikeesti tosi kiva. Juu, ei se mitään.